No niin, terve nyt sitten kaikille tosiaan. Ja tulin justiinsa tuossa tuolta vähän semmoista isomman puoleisesta nepsykokemusasiantuntijaa, niin kuin tuommoisesta kokouksesta. Siellä oli kaiken maailman ammattilaisia, niin kuin oli psykiatrisessa sairaanhoitajia, kaikenlaisia erityisopettajia ja todella niin kuin laajasti sosiaalityöntekijöitä ja kaiken näköistä tällaista oli siellä. Ja tuntui tosi mahtavaa tai niin kuin saada viedä tätä tietoisuutta eteenpäin heidän kanssaan ja keskustella näistä nepsyasioista ja kaikista tämmöisistä, mutta joka tapauksessa se, mitä mä halusin teille nyt kertoa, että mä olen rummuttanut tästä asiasta ihan virusti. Eli ihan kohta mä tulen saamaan sit kokemusasiantuntijuuspaperini, Asperger-kokemusasiantuntija, ja sit tietenkin mulla tää keskittymishäiriökin sitten. Viittava, että tarina, niin se täytyy kirjoittaa, ja sitten tuossa tämän kuun loppupäässä vielä on niin semmoinen yksi semmoinen niin tehtävä tuolla kirjastossa tosiaan. Kauheasti. Mut joo, tämmönen kokemusasiantuntija sitten saadaan tähän työtehtävään. Tai ensisijaisesti tärkeää, että saadaan vietyä sinne kouluun ja kaikkialle niin näitä tietoisuutta eteenpäin tästä asiasta. Mutta en mä nyt viitti tässä sen enempää puhua, kun tuo vartija ihmettelee, mitä mä tässä oikein sekoilen. Niin. Mut joo, hei. Kohta mä tulen sitten saamaan sen todistuksen ja alan tekemään näitä hommia sitten, mistä mä olen teillekin puhunut. Jos on jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä. Sain mennyt 2 minuuttia tässä, eli just tuli tuolta työtehtävästä sitten ja kohta saan sen todistuksen ja olen sitten kokemusasiantuntija, että vihdoinkin. Mutta hei, kaikkea hyvää nyt kaikille.